Joo, tässä taas. Kesä ja muut tapahtumat pitää mut vähän kiireisempinä tässä vaiheessa. Eli en niin useasti päivittele enää tässä kesän aikana. Katsotaan nyt, miten menee. Mutta kumminkin, tässä muutama video. Venäjän kaasun tuonti vähän pieneni. Nord Stream 2, niin ei tullutkaan enää täyttä voimaakaan ymmärtääkseni kaasuputkesta. Niin tässä on kuulemma korjaustöistä. Eli Saksa on joutunut vähän ikävää tilanteeseen. Miten ratkaista? Hiilivoimaloita lisää tulille tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa päästövähennykset ja muut, niin ne voi heittää ikkunasta pihalle tässä vaiheessa. Niin, eli hiilivoimalaa vaan lisää kehii tässä vaiheessa. Tietenkin hiiltä täytyy saada jostain, mutta ainakin sitä on helppo lastata laivoihin ja siirtää niin kuin voimalaitoksille Saksaan. Ainakin tässä vaiheessa. Ydinvoimaa ei vieläkään halua takaisin, vaikka se olisi ainoa keino. Tosin nehän on ajanut sen niin alas, että niin osat ja muut vastaavat on jo purettu, eli tässä vaiheessa ydinvoimaloiden uudelleen käynnistäminen on pieni ongelma. Tosin ne kuulemma ne aikoo ajaa alas. Vihreät on kuulemma Saksassa hyvin vakuuttuneet, että ydinvoima on ajettava varmasti alas sinänsä. Katsotaan, että miten käy. Voi tulla vähän vilunen talvi ja rupeaa varmaan vähän vakaamuksia koittelemaan siinä vaiheessa, kun vessanpytty jäätyy. Mutta tässä on Saksan käännös tässä asiassa, eli nyt koitetaan sitä hiilivoimalaa lisätä sinänsä. Kai se on ainoa ratkaisu, mitä tässä vaiheessa on sinänsä. Tässä on se hätätila, mikä on nyt laitettu sinänsä, että... Hätätoimenpiteitä on pakko tehdä, koska muuten energia ei riitä. Ja tässä voi olla taloudelle pikkuinen ongelma. Se pyrkii varmasti ensin järjestämään sen, että kansalaisille riittää sähköä, energiaa ja kaasua ja muuta vastaavaa, ettei se vessanpytty oikeasti jämähä. Mutta teollisuus ja kaikki muut isot yritykset, ne heitetään susille tässä vaiheessa. Ja mitenköhän käy Saksan taloudelle siinä vaiheessa? Joo, voi tullakin vähän mielenkiintoisempi tilanne. Eli tämä... on se Saksan tilanne tällä hetkellä. Näin me tiedä, Suomellakin meidänkin Olkiluoto 3 vähän reistaalle, että saadaankohan joulukuussa täydelle voimalle. Toivottavasti saadaan, koska muuten se vessanpytty voi jäätyä oikeasti. Mutta tämä on sen Saksan politiikan pitkät seuraukset. Voimme kiittää Merkeliä ja monia muitakin siinä vaiheessa, että hyvin meni tässä Venäjän energiapolitiikassa. Toivottavasti tämä asia muistetaan. Ja nyt yritetään jollain hätätoimenpiteellä saada tämä juttu jotenkin toimimaan. Kaasua ja muuta varastoida lisää, että selvitään sitä talvesta. Se oikeasti on nyt ruvennut pelottamaan Saksaa sinänsä. Se on nähdä, kääntyykö oikeasti se ydinvoimalakanta siinä vaiheessa. Itse epäilen, ei ainakaan ihan heti, mutta ellei tässä kesän aikana jotain tapahdu sinänsä, että vihreä puolue Saksassa tai muissa niiden fanaatikkojen niin kuin mielipide muuttuu. Ja eikä se muuttuu, kun äänestäjätkin rupeaa tajuamaan, että hemmetti tässäkään huonosti. Mutta epäilen sitä. Aatteet ja ideologiset näkemykset on niin hemmetin tiukassa ja ne ei oikeasti lähde kovin helpolla pois, ennen kuin yksinkertaisesti on pakko. Eikä lopultakin pelkä käytännöllisyys pakottaa Saksassakin tekemään järkeviä päätöksiä. Mutta sitä ennen voi tulla vähän energiapula ja osalle voi oikeasti se WC-pytty mennä jäähä talvella. Ja se ei siinä vaiheessa enää niin hirmuisesti naurata tässä vaiheessa. Mutta katsotaan miten käy. Onhan tässä talvea vielä aikaa. Kesä on just edessä. Me koitetaan ainakin nauttia siitä sinänsä jossain määrin. Mutta kylmä talvi voi olla tulossa. Tässä kaikki. Jatko.